Shalom uvraha, Jumalan siunausta ja rauhaa teille kaikille. Nyt on tarkoitus täällä Rovaniemellä käsitellä. Ollaan katsottu tämä Simon Leifsonin video, jossa me keskustellaan siunauksesta. Ja nyt käsiteltäisiin sellaista asiaa, joka varmaan nyt on aika ajankohtainen. Meillä on aika lailla suuri pelko tällä hetkellä maailman tilanteesta. Sitä on nyt ollut jo pidemmänkin aikaa, mutta nyt erityisesti näyttää tämä Venäjän toiminta aika uhkaavalta. Ja olette lukenut varmaan lehdistä, ja kun tämä video sitten leviää, niin tilanne varmaan kehittyy tästä eteenpäin. Mutta vaikuttaa siltä, että Venäjä nyt ainakin hyvin voimakkaasti on ajamassa tietynlaista mallia, jossa ikään kuin nämä NATO ja entiset Itä-Euroopan valtiot niin joutuisivat ikään kuin luovuttamaan sen ajatuksen, että NATO suojelisi heitä ainakaan täydellä voimalla. Vaan idea on se, että NATO ei saisi laajentua ei Ukrainaan eikä joihinkin muuhallekaan alueelle. Ja sitten näiltä alueilta, mitä sitten on joukkoja Itä-Euroopassa, niin niistä pitäisi supistaa NATO-joukkoja. Aika erikoisia kommentteja. Jopa siellä Venäjällä on esitetty tämmöisiä Duuman, oliko se nyt jo edustaja, joka on samasta puolueesta kuin Putin, että Suomi pitäisi liittää takaisin tähän Venäjään, suurruhtinaskuntaan. Joka tapauksessa meidän kannata nyt siihen kuluttaa aikaa, me nähdään mitä siinä tapahtuu, mutta jos otetaan siinä mielessä turvallinen lähtökohta, että katsotaan mitä Jeesus opettaa lopun ajoista. Me tiedämme, että lopun ajoista löytyy Raamatusta, muualta ilmestyskirjasta ja muusta, mutta me ollaan varmaan kaikki samaa mieltä, että Jeesuksen opetuksin kanssa täytyy olla kaikki muu opetus harmoniassa. Ei voi olla niin, että Jeesuksen opetus jollain lailla kumottaisiin jollakin muun Raamatun kohdalla jostakin sen takia, että meillä on joku mielenkiintoinen selitys siitä asiasta. Ja tämä vastaa kyllä selvästikin alkuperäistä käsitystä, että ei tällä tavalla villiä lopun ajan tulkintaa oikeastaan sitten varhaisessa vaiheessa ei esiinny, vaan selvästikin Jeesuksen opetukset ovat tässä lopun ajan tulkinnassa Paavalillakin ihan keskeisesti esillä. Ja nyt sitten Matteus 24.3. Mä yleensä käytän tätä vanhaa Raamatun käännöstä 1933 tai teen oman sanan sanalta käännöksen, mutta kun se veisi nyt täysin niin paljon aikaa, niin mä en tee sitä. Ja nyt tällä kertaa tämä 92, joka muuten on hyvinkin, sanotaanko, siihen voisi ottaa kriittisesti, mutta kun tämä Koskenniemen tekemä tämä tämä ei ollut Koskenniemen tekemä, se oli roomalaiskirjeen. Mutta sanotaan, että tässä kohtaa, mä tarkistin, niin tässä kohtaa tämä 92 on lähempänä alkutekstiä. Se ei suuri ole se ero, mutta se auttaa sikäli, että kun mä tätä teille selitän, niin se auttaa teitäkin hahmottamaan helpommin, mistä on kysymys. Kun tässä on esimerkiksi se, että 33 puhutaan eksytyksestä, niin se voi ajatus olla hyvin erilainen, kun tässä puhutaan harhasta. Siis se teksti puhuu oikeasti harhasta. No, mennään eteenpäin. Kun Jeesus sitten istui Oljomäelle, siis 24.3, eikä siellä ollut muita, opetuslapset tulivat hänen luokseen ja kyselivät. Sano meille, milloin se kaikki tapahtuu? Mikä on merkki sinun tulostasi ja tämän maailman lopusta? Eli nyt kysytään merkkiä Jeesuksen tulosta ja tämän maailman lopusta, eli maailman lopusta. Eli siis ymmärrätte, tämä maailma siis loppuu. Tulee uusi maailma. Siis nykyinen Jerusalem lakkaa olemasta ja tulee uusi Jerusalem. Se on se idea. Ja eikö meidän pitäisi pysyä siinä Raamatussa? Raamattu sanoo näin. Se ei tarkoita sitä ollenkaan, etteikö se Jerusalem tule, mutta se on se uusi Jerusalem. Ja niin juutalaisetkin sen ymmärtävät. Sitten Jeesus vastaa nyt, Matteus 24.4.
Varokaa, ettei kukaan johdata teitä harhaan. Kolmessa puhutaan eksytykseen. Periaatteessa samasta asiasta on, mutta tuo harha minusta on vähän semmoinen. Kysymys on siis siitä, että vähäinenkin harha on turmiollinen. Se on tuo sanan tarkoitus. Siis jos me mennään vähäkään harhaan näissä keskeisissä kysymyksissä, niin me mennään totaalisesti harhaan, koska silloin me ei olla valmiit Jeesuksen tuloa varten. Ja me mennään väärien profeettojen, väärien voideltujen messiaisten mukaan. Ja Jeesus jatkaa. Monet tulevat esiintymään minun nimelläni, Messias voideltu. Tämä on aika mielenkiintoista. Tiedättekö, että nyt meidän aikamme on ensimmäinen aika, jolloin Amerikastahan se tulee, mutta ette te ole kuullut koskaan, että saarnaajasta on sanottu, että se on voideltu. Sehän on Messias silloin. Ja eikö ole aika erikoista? Niinhän sanotaan nyt kyllä, että Ilkkakin oli voitelussa, tai voideltu, mutta en mä kuulkaan ole Messias. Jos mä oon Messias, niin mä oon väärä Messias, eikö niin? Kun on vaan yksi lopunajan Messias, hän on Jeesus. Hänen hommaansa ei voi kukaan muu saada. Ja eksyttävät monia, tuossa on käytetty tuota sanaa, eksyttävät monia, että he sanovat, että minä olen Messias, eli voideltu, ja eksyttävät monia. Eikö ole aika vakava asia? Siis Jeesus vaihdetaan ihmiseen, tai ihmisiin. Te kuulette taistelun ääniä ja sanomia sodista. Niitä nyt ehkä taistelun ääniä ei vielä kuulla, mutta sanomia sodista on. Mutta älkää antako sen pelästyttää itseänne. Eli siis meidän ei tulisi nyt miettiä ja pelätä, että nyt se Venäjä Putin seuraavaksi miehittää ensin Ukraina ja mikä se seuraavaksi ja onko kohta Suomi vuorossa. Mutta Jeesus sanoo, älkää antako sen pelästyttää itseänne. Eikö näin ole? Tekstissä sanotaan näin. En mä ainakaan pysty muuttamaan sitä miksikään. Niin täytyy käydä, mutta vielä ei loppu ole käsillä. Eli vaikka jotain kauheata meille tapahtuisi ja Ukraina vaikka miehitettäisiin, joka nyt tietysti ihan noin vaan tapahdu, mutta kuitenkin, niin silloin ei ole loppu käsillä. Se ei ole sen lopun ajan merkki, jota nyt koko ajan jauhetaan, kun sodat, maanjäristykset ja muut. Se ei ole lopun ajan lopullinen merkki ollenkaan, Jeesuksen mukaan. Kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Ja joka puolella on nälänhätä ja maanjäristyksiä. Eli nämä kuuluu siihen, mitä tulee tapahtumaan, mutta ne ei ole lopun ajan merkkiä nekään. Mutta kaikki tämä on vasta synnytystuskien alku. Eikö? Niin, Jeesus sanoi. Sitten hän jatkaa. 24.9. Silloin teidät pannaan ahtaalle. Siis hän puhuu opetuslapsille ja varmasti meille, eli uskoville. Niin silloin teidät pannaan ahtaalle. Siis uskovat on mukana siinä tilanteessa, jossa pannaan ahtaalle, eikö niin? Ei ne ole mihinkään kadonneet. Ei tässä puhuta mitään sellaista. Kai nyt Jeesus tietää tämän asian. Monia teistä surmataan, siis uskovia surmataan. Ja kaikki kansat vihaat teitä minun nimeni tähden. No eihän ne voi vihata, jos meitä ei ole. Ei ne voi vihata semmoisia, joita ei ole. Jos uskovat on temmattu jonnekin, niin miten niitä sitten voisi vihata? Kun ei niitä näykään, mailla halmeilla. Ne täytyy olla siinä vihan kohteena, eikö niin? Ja nimenomaan minun nimeni tähden. Eli sellainen on uskova, joka pysyy Jeesuksen nimessä. Jeesuksen, Kristuksen, Messiaan, voidellun nimessä, eikä kenessäkään muussa nimessä, vaikka olisi kuinka hieno nimi. Eikö? Monet silloin luopuvat ja he kavaltavat toisensa ja vihaavat toinen toistaan. Siis ne luopuvat Jeesuksesta. Ne ottaa näitä ihmismessiaita. Ja sitten ne paljastaa, että toi on väärä, mutta minä olen oikea. Eikö niin? Ne kavaltaa toisensa ja niillä alkaa olla viha toisiaan kohtaan. Mä tästä yhden esimerkin vaan
Amerikassa, kun mä olin siellä sitä missiologian tohtoriohjelmaa, niin siellä mulle kertoi yksi opiskelijoista, joka oli Afrikassa, tämmöisen tosi tapahtuman, että siellä oli kaksi tunnettua amerikkalaista saarnamiestä ja ne kilpaili vähän keskenään, että kumpi on vähän niin kuin parempi, koska sillä on vaikutusta sitten, ymmärrätte kaikki, heidän uraansa. Ja toisesta sitten toiseen, kun siellä oli niitä palvelijoita paljon, amerikkalaiset vähän semmoisia, että ne haluaa niitä palvelijoitakin ympärille, lähetystyötekijät, ne ei yleensä ole jossain pusikossa, vaan ne on ihan suhteellisen miellyttävissä olosuhteissa, että ainakin Coca-Colaa saavat. Niin, tämä oli niiden vitsi, teille minun vitsi, vaan ne vitseili siitä. Nyt sitten niin toisen tämän kuuluisan lähetystyöntekijän palvelija, apulainen sanoi, että joo, että se toinen, se hänen kilpailijansa, että se on niin kova parantamaan, että se on, siitä on huhua, että se on parantanut paljon enemmän kuin sinä. Tähän suuttui aivan kauheasti ja sanoi, että joo, kyllä mä tiedän sen. Väärin parannettu. Sen takia se on. Se on väärin parantanut. No, sitten tosiaan kävi niin, että tämä konflikti kasvoi suureksi ja tämä meni sitten sen, joka oli parantanut niin kuin enemmän tilaisuuteen. Mutta siinä on nyt semmoinen amerikkalainen sääntö, että pyritään olemaan niin kuin vähän herrasmiehiä, että ollaan nyt vähän niin kuin... Tämä oli vähän niin kuin kiukkusena ja varmasti supisi siellä ja yritti kylvää riitaa häntä vastaan, tätä toista saarnamiestä. Niin tämä toinen saarnamies sitten yritti selvittää, miten tämä niin kuin tyylikkäästi voisi hoitaa, niin hän sanoi, että jotkut ihmiset ovat niin kuin pilvet. Kun he väistyvät, niin aurinko paistaa suloisesti, kauniisti kehitetty. Mutta nyt te ymmärrätte, siis huippu lähetys ihmisille, jotka koko elämä on lähetystyö, niin niillekin voi tulla tällaista kilpailua. Ja tässä, eikö tässä ole jo kysymys siitä, että alkaa sitä parantamisesta tulla jo sellainen, että ihmiset näkee, että he on niin kuin suurin piirtein Jeesuksen korvikkeita. Ja tämä on vaarallinen tilanne. Ja silloin alkaa se viha toisia kohtaan. Monta väärää profeettaa ilmaantuu. Siis ei väärä profeetta voi olla sellainen, joka ei ole profeetta sano olevansakaan edes profeetta. Muistakaa nyt. Siis ei sellaiset ihmiset, jotka ei väitä olevansa profeettoja, niin eihän ne voi olla vääriä profeettoja. Väärä profeetta voi olla vain sellainen, joka väittää olevansa profeetta, eikö niin? Joo, määritelmänkin sanoo. He johtavat useita harhaan. Ja kun laittomuus lisääntyy, siis laittomuus on siis ei ole se, että rikotaan vain jotain lakia tai tulee jotakin näitä, mitä Päivi Räsänenkin on tuonut esille, vaan tämä laittomuus pitää sisällään nyt sen, että ihmiset ottaa Jeesuksen paikan. He esiintyy messiaina, he esiintyy voideltuna, he esiintyy Kristuksen sijaisena. Ja niin kuin eräs aika tunnettu henkilö tässä maailmassa esiintyy. Mutta te olette huomannut, että tämä leviää. Jos te katsotte YouTubessa ja muualla, niin mäkin nyt valmistelen seuraavaa saarnaa ja ohjelmaa Ylelle, niin mä oon kuunnellut niitä, niin kyllä siellä kuulkaa alkaa olla painut näillä jollakin amerikkalaisilla saarnoilla, että Jeesus minussa vaikuttaa, tulkaa minulloon, minulla on suora yhteys Jeesukseen, Messiaaseen. Ja sitten siellä huudellaan voideltu, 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 Messias, Messias, Messias. Aika hurjaa touhua. Te voitte kuunnella niitä, jos haluatte. En usko, että on kivaa kuunneltavaa pahimmillaan. Sitten, kun laittomuus lisääntyy, monien rakkaus kylmenee, siis se rakkaus Jeesusta kohtaan ja lähimmäistä kohtaan, koska nämä, jotka on itse tehtyjä messiaita, kristuksia ja tämmöisiä profeettoja, ne tekee sen itseään varten, rakentaakseen omaa itseään ja saadakseen mainetta, kuuluisuutta, eikä rakastaakseen niitä ihmisiä. Ja siihen liittyy, että niiden profetiat ei ole välttämättä oikeita. Te ymmärrätte, että jos mä vaikka sanon, että profetoni on, että seuraavan 50 vuoden aikana Venäjä hyökkää. No varmaan, että jonnekin se hyökkää, eikö niin? Jos te riittävän laajasti sen määritelmän teette, niin totta kai te voitte väittää, että se toteutuu. Mutta kysymys on siitä, että missä on pääpaino. Onko se siinä, että me pelätään jotakin, vai siinä, että me turvataan yksin Kristukseen, Jeesukseen?
Ja silloin meillä on se turva, eikö niin? Te olette huomannut nämä kuuluisat profeetatkin, niin kyllä nekin sitten on tähän mennessä kuolleet ja eivät ole pystyneet oikeastaan auttamaan ihmisiä juuri ollenkaan. Ja nämä profetiat yleensä pääsääntöisesti eivät ole, ainakaan jos on ollut sellainen asia, joka on täysin yllättävä, niin eivät ole pystyneet sitä ennakoimaan. Mutta sillähän ei ole väliä loppujen lopuksi, vaan sillä, että Kristuskeskeisyyttä me ei saisi koskaan unohtaa eikä luopua Jeesuksesta, Kristuksesta. Ei ole muuta nimeä annettu maan päällä eikä taivaassa, eikö niin? Siitä tässä on kysymys. Ei ole Ilkka Vakkuri, ei ole joku muu, vaan ainoastaan Jeesus Kristus. Mutta joka kestää loppuun asti, pelastuu. Joka siis pitää Jeesuksesta kiinni, ei se, joka ikään kuin suojautuu, kun ne amerikkalaiset, jotka kuuluu, että siellä on bunkkereita rakennettu sinne syvälle ja ihmisiä on jäädytetty, syväjäädytetty ja että ei mitään tietoa, miten niitä sitten herättettäisiin. Ajatelkaa, sehän on oikeastaan epäuskoa, epäluottamusta, ei uskota normaaliin ylösnousemiseen ja niin edespäin. Mutta joka kestää loppuun asti, se pelastuu. Tämän valtakunnan evankeliumi julistetaan kaikkialle maailmaan, siis sen tulevan valtakunnan, joka on se Jeesuksen valtakunta, ei väärien profeettojen, ei väärien messiaiden, kaikille kansallisille todistukseksi ja sitten tulee loppu. Ja me muistamme, että täältä sitten löytyy lisää sitä tekstiä, mutta meillä ei nyt aikaa. Mutta joka tapauksessa niin tämä teksti mun nähdäkseni on ihan sama, millä kielellä, minkälaisen käännöksen, niin te ette saa väännettyä tästä mitään muuta kuin mitä tässä sanotaan. Eikö ole mahtavaa? Että meillä onkin siis teksti, joka selkeästi sanoo tähän lopun ajan tapahtumat ja mitä meidän tulee odottaa. Ja nimenomaan siinä on se toivo Jeesuksessa, Kristuksessa ja hänen luottaminen, eikö niin? Ja jos me tällä tavalla etenemme, niin mä uskon, että silloin meidän uskomme kestää. Tässähän puhutaan juuri siitä, että jotka kestää loppuun asti, siis se usko kestää, se luja luottamus Jeesukseen, se pelastuu. Ja ajatelkaa nyt, jos me tosiaan aletaan pelätä, suunnitella, ja jos meidän sanomaan, että joudutte kaikki helvettiin. Eikä me nyt helvetti olla ihmisiä. Me halutaan Jeesuksen luo, eikö niin? Pitää muistaa, missä se painovista on. Nämä väärät profeetat, lakihenkiset, monet heistä haluaa ikään kuin vangita toiset ihmiset, panna heitä lain alle. Niin kuin Paavali, eikö sano? Puhu, että ei lain alle. Lain alle tarkoittaa sitä, että Paavali itse asiassa tarkoittaa sitä, että ihmiset laittaa omien lain tulkintojensa, omien lain ymmärryksensä alle, eikä Jumalan lain alle. Eikö niin? Kyllähän me nyt Jumalan lain alle voidaan olla, mutta me ei voida olla sellaisen lain alla, joka on ihmistulkintaa ja joka lähtee sitten ihmisen omista tarkoitusperistä. Ja siinä Paavalikin tavallaan sivaltaa juutalaisuuteen. Eli juutalaisuudessa sitten myöhemmin alkoi kehitys, jossa nämä rabit lähti tulkitsemaan yhä enemmän ja enemmän näitä asioita. Et yksinkertainen esimerkki. Sapatti oli aina jotakin ainutlaatuista, ajatelkaa. Kaikki muut kansat siihen aikaan, niin ajatelkaa, tavallinen duunari, se teki 20 tuntia suurin piirtein, tai ainakin 16 tuntia päivässä, 7 päivänä viikossa, ei siltä mitään kysytty. Ne kuoli hyvin nuorena yleensä. Tiedätte, siellä Egyptistäkin tutkittiin, niin on todettu, että ne ihmiset on ollut, jopa siis tämmöiset hovitanssijat on ollut tosi huonossa kunnossa, koska ei ollut semmoista lääketiedettä eikä muuta apuna. Ja lisäksi ne olosuhteet oli hirveän haastavat ja ihmisiä teetettiin niin mielettömästi töitä. Eli jos nyt ajatellaan näiden ihmisten kannalta, niin se kuolema esimerkiksi oli jonkinlainen helpotus itse asiassa tästä asiasta. Mutta nyt siis kysymys on siitä, että tämä juutalaisuus
tavallaan, niin kuin Paavali sanoi, lisäsi näitä käskyjä, määräyksiä, että esimerkiksi kun piti levätä yhtenä päivänä, eikö niin? Eikö se ole hieno asia? Oli yksi kansa, jossa tavallinen duunarikin sai levätä. Ei herrat pannu hommi. Niin nyt sitten tästä lepopäivästä, kun sitten ammatiltaan nämä rapit ja papit, niin he oli tärkeä päteä, eikö niin? Ja he mietti kauheasti, kun ei Raamattu sano kovin tarkasti, oikeastaan sano mitään muuta kuin, että levätään, eikö niin? Ja keskitytään Herran asioihin, niin rukoilemiseen ja tämmöiseen ja lepoon. Niin he kehitti sellaisia määräysten viidakon, että te tiedätte, että jos vaikka oikein haluatte noudattaa vaikka Israelissa tai jossain muualla, niin on se melekonen. Mitä teidän pitää ennen sapattia tehdä? Se on kauhea, ajatelkaa perheenäitillekin, se on iso haaste, koska siellä on nimenomaan perheenäitille hirveän pitkä luettelo, mitä pitää tehdä. Ja sitten sapattina, mitä ei saa tehdä. Et koko ajan joutuu miettimään, että eihän mä vahingossa tee tätä. Niin kyllä se lepääminen voi olla välillä vähän niin kuin, sanotaanko, että ei pysty enää oikeastaan kaiken sen keskellä ainakaan normaalisti lepäämään. Niin te ymmärrätte, tätä Paavali kritisoi. Paavalin aikaan sitä oli jo. Eikö? Levätkää. Minä vielä kerran sanon, iloitkaa ja levätkää. Sitä varten lepopäivä on. Ei mennä tämän eteenpäin enempää tällä kertaa, koska meillä on nyt tämä filmikin tässä katsottu ja muuta. Katsotaan tätä vuotta. Täällä on monen mielenkiintoisia asioita, eikö? Ja ennen kaikkea pysytään Jeesuksessa, Kristuksessa, ainoassa oikeassa Messiassa, lopun ajan Messiassa, joka vie meidät isän tykö. Jos meillä ei ole isää, meillä ei ole mitään paikkaa, minne mennä. Jos meillä ei ole poikaa, meillä ei ole ketään, joka meidät sinne veisi. Jos meillä ei ole pyhää henkeä, meillä ei ole ketään, joka meitä kutsuisi Jeesukselta seuraamaan. Sen takia tämä kolminaisuus pitää aina olla esillä. Ja sitä meidän pitää muistaa. Jumalan siunausta ja kaikkea hyvää teille. Ja loppurukous vielä. Kiitos, rakas taivaallinen Isä ja meidän Herramme Jeesus Kristus siitä, että sinä et ole hyljännyt juutalaista kansaa. Jumalan omaisuus kansaa, erikseen otettua kansaa, etkä ole hyljännyt meitäkään. Auta niin, että me pysyisimme uskollisina. Että meillä oli sellainen vankka luottamus sinuun, Jeesus. Ja sinä olisit meidän ainut oikea profeettamme, messiaamme. Ja me välttyisimme, että me emme eksyisi, joutuisi harhaan ja pois sinun luotasi, Jeesus, ihmisten luo ja ihmisajatusten ja ihmisteiden vietäväksi. Kiitos, Jeesus, että me saamme olla yhtä sinun kanssasi. Siunaa kaikkia täällä olevia ja niitä, jotka eivät tänne jostain syystä päässeet tulemaan. Ole meille kaikille armollinen ja me pyydämme oikein, että sinä siunaat myöskin meidän vihollisiamme ja sellaisia ihmisiä, jotka jostakin syystä näkevät jotain meitä vastaan, ovat meille vihamielisiä. Koska sinussa, Jeesus, voi vallita vain rakkaus. Pyyhi meidän ja näiden ihmisten väliltä se kaikki vihamielisyys. Niin liittyen Israel-työhön, mihin tahansa työhön. Anna meille sellainen rauha, jonka yksin Jeesus sinä voit antaa myöskin uskovien keskelle ja välille. Ja anna sinun rauhasi tulla meidän keskelle tänäkin iltana. Kiitos, rakas Jeesus. Amen.